Moi! Tervetuloa mukaan tälle videolle. Tällä videolla tehdään energiaa kohottava harjoitussarja, mikä on samalla koko kehoa semmoinen huoltava harjoitussarja, eli tosi monipuolisesti availlaan kehoa tämän harjoituksen parissa. Harjoitellaan vähän pitkiä syviä hengityksiä tunnin aluksi ja sitten tehdään semmoinen stressiä poistava hengitysharjoitus. Tuu hyvään ristiistuntaan ja lähdetään. Laskeutuu tähän hetkeen. Ota selälle hyvä asento ja ojenna vielä niskaakin suoremmaksi ja pidemmäksi. Sulje silmät ja anna huomion kääntyä kulmien väliin. Rentouta hengitys. Ja anna huomion laskeutua tähän hetkeen kaikista aiemmista kiireistä tai menoista tai tulevista ajatuksista tai menneistä. Keskity vaan hengitys kerrallaan tähän hetkeen. Hengitä sitten ulos ja syvään sisään. Ja vielä ulos. Tuo kämmenet yhteen ja aloitetaan aloitusmantrat. Kädet keskelle rintakehää. Lähdetään lausuun Om Namo Gurudev Namo 3 kertaa ja Atkurename, Chukatkurename, Satkurename, Sirikuruderename myös 3 kertaa. Hengitä ulos. Sisään ja aloitetaan. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Atkurename, Chivatkurename, Satkurename, Sirikuruderename. Atkurename, Chivatkurename, Satkurename, Sirikuruderename. Atkurename, Chivatkurename, Satkurename, Sirikuruderename. Hengitä vielä syvään sisään. Pidä ilma keuhkoissa. Ja hengitä ulos, laske kädet polvien päälle ja rentouta hengitys. Lähdetään tähän tunnin aluksi tekemään semmoista pitkää syvää hengitysharjoitusta, joka voi olla aluksi vähän haastavampi, jos ei ole hengitykseen kiinnittänyt huomiota. Tuon kädet kiamutraan tähän polvien päälle, eli etusormi ja peukalo koskettaa toisiaan. Tai sitten vaihtoehtoisesti voit toisen käden jättää tähän rintakehälle ja toisen tuoda tähän vatsalle ja sieltä seurata, miten se hengitys virtaa. Lähdetään hengittämään syvään sisään niin, että ensin vatsa-alue laajenee. Keuhkot täyttyy alhaalta ylöspäin kohti yläosia. Sitten pieni tauko ja lähde hengittää ulos niin, että se keuhkot tyhjenee ja vatsa vetäytyy kevyesti kohti selkärankaa. Se tapahtuu ikään kuin 3 osassa, eli ensin vatsa, sitten keuhkojen alaosat ja sitten keuhkojen yläosat. Pieni tauko ja sitten taas 3 osassa ulos. Tuo pää hyvää linjaa selän kanssa ja lähde vaan keskittyä siihen omaan hengitykseen ja siihen, että saat rentoutettua mahdollisimman paljon kehoa. Ei tarvitse mistään puristaa tai jännittää. Mutta tunne kuitenkin, että se hengitys ikään kuin laajenee ja laskeutuu tuonne vatsa-alueelle, niin rintakehä pääsee rentoutumaan. Se rintakehä alueella
hengitys tapahtuu miltei automaattisesti. Ja sitten kun saat kiinni siitä hengityksestä, niin voit laskea kädet sinne kihamudraan polvien päälle ja jatkaa vaan. Huomio pysyy kulmien välissä. Ja jokaisessa hengityksessä vaan kerrallaan. Uloshengityksen jälkeenkin voit pitää aina ihan pienen tauon ennen kuin lähdet hengittämään sisään. Jatketaan vielä minuutin verran. Pitkät syvät hengitykset tuo meille semmoista syvää rauhaa ja läsnäolon tuntua. Ja näillä harjoituksilla pyritäänkin tuomaan sitä hengityksen kontrollia. Saadaan parempi yhteys läsnäoloon, omaan kehoon ja mieleen sitä kautta. Saa myös hermosto rauhoittua ja stressi poistuu. Hengitä sitten vielä viimeisen kerran oikein syvään sisään ja jää vaan pidättämään sisäänhengitystä kevyesti. Ja hengitä ulos ja hetki huomaa vaan, miltä tuntuu rintakehän alueella. Hyvä. Ja vapauta sitten hengitys. Avaa vähän jalkoja ja ravistele. Heiluttele, keinuttele vähän lantiota. Lähdetään saman tien tuohon meidän kohottavaan harjoitussarjaan ja se tapahtuu ristiistunnassa. Ja missä tahansa vaiheessa, jos tuntuu, että jalat puutuu, että ne ei ole valmiita olemaan siinä niin pitkiä aikoja, niin voit sitten aina välissä avata jalat ja vähän ravistella niitä. Aloitetaan ekonpoistajaharjoituksella. Eli tuon kädet nyrkkiin niin, että sormet taittuu tuohon kämmenten alaosaan, niin peukalot jää pystyy. Hyvä istuma-asento ja pää on hyvässä linjassa selän kanssa. Tuon kädet tämmöiseen V-asentoon 60 asteen kulmaan. Peukalot osoittaa kohti kattoa ja aloitetaan tulihengitys, pumppaava hengitys tuolta vatsasta niin, että vatsa pumppaa aina hengityksen ulos nenän kautta ja sisäänhengitys tapahtuu automaattisesti. Jos ei se ole tuttu, työnnä kieli ulos ja matki lähettävää koiraa. Ja sulje sitten suu ja jatka sitä nenän kautta. Tehdään vielä hetken aikaa. Silmien huomio kääntyy otsalle. Saatat jo harjoituksen aikana tuntea, että se lähtee kohottaa energiaa ylöspäin.
Hengitä ulos. Sisähengityksellä tuo peukalon päät pää yläpuolella yhteen, vaikka kaikki sormet kohti kattoa. Supista juurilukko ja venytä koko kehoa ikään kuin ylöspäin. Pidä silmien huomio kulmien välissä. Ja ulos hengityksellä laske kädet sivukautta alas, rentouta. Tuo polvien päällä, rentouta hengitys. Lähdetään sitten saman tien jatkaan. Tuo nilkat peräkkäin. Jatketaan selkärangan joustoilla. Ota etumaisesta nilkasta kiinni. Rentouta hartiat alas. Sisähengityksellä tuo rintakehää eteenpäin. Uloshengityksellä pyöristä selkää taaksepäin. Sisähengityksellä taas eteen. Uloshengityksellä taakse. Pää saa pysyä ihan paikallaan, niin kuin se on mahdollista. Eli pää ei laske eikä nouse tässä harjoituksessa, vaan selkäranka muuten liikkuu, niska saa levätä. Ja aina vielä silmien huomio kulmien väliin. Ja anna hengityksen vaan kuljettaa sisään tuo eteen. Ulos hengitys vie taakse. Ja anna liikkeen pysähtyä keskelle. Hengitä ensin ulos. Sitten syvään sisään. Pidä ilma keuhkoissa ja supista kevyesti juurilukko eli välilihan, sukupuolielinten, lantion pohja ja alavatsan lihakset. Pidä huomio selkärangassa ja kulmien välissä. Hengitä ulos ja rentouta. Voit laskea kädet hetkeksi polvien päälle ja hetken vielä tarkkailla selkärankaa tämän liikkeen jälkeen. Hyvä, hengitä ulos ja sisään. Nosta kädet sitten harteille ja jatketaan yläselän kierroilla. Niin, että sisähengityksellä kierrä rintakehää vasemmalle, uloshengityksellä se kiertyy oikealle. Keskity vaan enemmän siihen uloshengitykseen, niin se liike tapahtuu automaattisemmin. Sisähengitys helpottuu, pää saa liikkua siinä kierrossa mukana. Pidä hartiat rentona, rintakehä muuten rentona. Anna liikkeen pysähtyä keskelle, hengitä syvään sisään. Pidätä, supista juurilukko. Ja hengitä ulos, rentouta. Kädet alas. Ja rentouta hengitys. Lähdetään sitten avaamaan vähän jalkojen seutua. Avaa jalat suoraksi eteen. Lähelle toisiaan. Sisähengityksellä kohota ylöspäin, käsivarret ja lantiosta kallistu eteen ja alas. Ja mihin kohtaan tänään yltää kädet, ota siitä kiinni tältä nilkoista. Jos yllät
isovarpaisiin käsiä venyttämättä, niin sitten etusormella, keskisormella isovarpaan takaa kiinni ja peukalolla paina isovarpaan kynttä. Mutta semmoinen kohta, missä kädet ja hartiat rentoutuu. Sitten vielä sisähengityksellä ojenna selkää ja uloshengityksellä kallistu lantiosta alaspäin. Rentouta niska ja sitten jatketaan tätä liikettä. Sisähengityksellä kohotetaan ylös. Uloshengityksellä laskeudu alaspäin. Ja jos tuntuu keho kovin kireältä, niin sitten ihan pieni hienovarainen liike. Sekin vaihtelee aina päivittäin, että miltä kehossa tuntuu. Tämä vaikuttaa erityisesti tuonne jalkojen alueelle, alaselkään ja lantion seudulle, joten voit tuoda huomiota niihin alueisiin tämän harjoituksen ajan. Ja liike voi olla tosi pieni, jos keho on jännittynyt tai kireä, niin ihan pieni liike riittää. Napa tulee kohti etureisiä, se on tavoite. Viimeisenä seuraa kädet ja viimeisenä pää. Anna liikkeen pysähtyä ylös, hengitä siellä syvään sisään. Ojenna selkärankaa ja pysy hetken aikaa, sopista vielä juurilukko. Ja ulos hengityksellä rentouta. Palauta selkä suoraan asentoon ja ravistele vähän jalkoja. Heiluttele, keinottele lantiota ja tee mitä tarvii, että saat vähän jalkoja rennommaksi. Jatketaan sitten seuraavaan kehoavaukseen jalkojen parissa. Tämä on semmoinen Maha Mudra-harjoitus, jossa voit tuoda jalan tänne nivustaipeeseen, jätetään vasen jalka suorana eteen ja sitten oikea jalka tulee tähän nivustaipeeseen. Tai sitten jos kehossa on paljon liikkuvuutta, niin voit tuoda myös jalan tänne keho alle, niin että kantapää tulee tuonne väliliha-alueelle. Ja jos tämä on kivuton ja helppo versio sulle, niin sitten voit olla tässä. Mutta muuten sitten voit laskeutua tähän alempaan. Sitten täällä käännetään lantion suunta sen suorana olevan jalan suuntaisesti. Sisähengityksellä kohotaan ylös. Uloshengityksellä lantiosta kallistu alas. Taas voit ottaa sieltä varpaasta kiinni, jos yllät etusormi, keskisormi ja peukalo ja puristetaan. Tai sitten nilkasta. Sisähengityksellä ojenna jalkaa ja uloshengityksellä laskeudu alas. Ja jäädään sinne hengittää pitkää ja syvää. Ja aloitetaan sitten vielä tulihengitys, eli pumppaava hengitys sieltä vatsa-alueelta. Hyvä, ja hengitä ulos. Syvään sisään, suorista selkää, purista varvasta. Juurilukko ja huomio kulmien välissä. Ja uloshengitys rentouttaa ensin käden, juurilukon ja sisähengityksellä koho ylös. Kädellä auta jalka sieltä ylös ja ravistele, heiluttele ja keinuttele, tee mitä tarvii. Ja lähdetään sitten tekemään saman tien toinen puoli. Taas voit tuoda sinne kehon alle sen kantapää, jos tuntuu, että se oli sulle hyvä asento. Oikea jalka suorana edessä. Sisähengityksellä tuo pituutta.
Kierrä lantiota oikean jalan suuntaan ja pitkällä suoralla selällä laskeudu alas. Ota kiinni siitä isosta varpaasta puolin ja toisin. Sisähengitys kohottaa, uloshengitys laskee alemmas. Ja aloita aluksi pitkät syvät hengitykset. Ja sitten tulihengitys. Silmien huomio kääntyy sinne otsalle. Ja kuvittele koko keho ihan rennoksi. Jatketaan vielä hetken aikaa. Hyvä, ja hengitä ulos. Syvään sisään. Ojenna selkärankaa, purista varvasta, supista juurilukko. Pidä huomio kulmien välissä, pysy hetki. Ja ulos hengityksellä rentouta. Taas käsillä auttaa, voit avata sen jalan sieltä ja vähän ravistele, heiluttele. Kennettele lantiota. Ja lähdetään sitten seuraavaan harjoitukseen, missä avataan jalat laajasti tänne sivuille. Sen verran kun pystyt. Ja tässä voi tuoda matalan tyynyn tuonne istuiluiden alle, jos on vaikea olla jo tässä istujasennossa. Eli tämmöinen matala tyyny. Se korottaa vähän, niin on helpompi sitten olla tässä. Ja tässä me lähdetään ensin pitkällä suoralla selällä tuomaan pituutta. Ulos hengityksellä kallistua eteenpäin. Katsotaan, mihin kädet yltää. Jos ne yltää sinne varpaisiin, niin jälleen otetaan niistä kiinni. Ja jos ei, niin sitten nilkoista. Ja tässä lähdetään sisäänhengityksellä. Ojentaa selkärankaa. Uloshengityksellä kierretään lantio vasemmalle ja laskeutaa alas. Sisäänhengityksellä tuu ylös. Kierto oikealle ja alas. Ja taas enemmän keskitytään sinne alavartaloalueelle kuin siihen, että kädet yltäisi mihinkään kovinkaan pitkälle tai yläselkä rasittuisi liikaa. Eli tämä on alavartalon avausliike ennemminkin. Jatka vaan omaan tahtiin. Sisähengitys kohottaa, uloshengitys laskee. Jatketaan sitten liikettä niin, että tullaankin ylös ja keskelle alas. Uloshengityksellä. Sisähengityksellä ylös. Uloshengityksellä keskelle alas. Jos sulla yltää keho ihan niin alas, että saat otsan alustaan, niin voit sen tuoda. Niin kuin tuossa edellisessä harjoituksessakin, se pää saa laskeutua kyllä sinne alas, mutta tuon ensin tuo alavartalo mukana ja sitten vasta se pään alue. Ja ihan pieni liike riittää tässä, jos keho on vähänkään kireä. Ja vielä kerran alhaalla. Ja anna liikkeen pysähtyä ylös. Siellä syvä sisäänhengitys. Hengityksen pidätys. Ja uloshengitys. Käsillä auttaen tuottaa jalat lähelle toisiaan ja ravistele. Kiinnittele lantiota. Ja
Lähdetään sitten laskeutumaan päin makuulle eli vatsalleen. Tehdään seuraavaksi koobra, eli avataan yläselkää, rintakehäaluetta. Tuo kädet ensin vartalon vierelle ja leuka-alustaan. Ja sieltä sitten kohota kädet olkapäitten alle. Ja sitten tiivistä lantiota alustaan ja lähde selkälihasten avulla kohottaa kehoa ylös. Yleensä jo tässä vaiheessa tuntuu selässä semmoinen venytysavaus. Niin sitten tuo kyynärvarret alustaan. Jos tuntuu, että pystyisit kohoa vähän korkeammalle, niin sitten kokeilla vielä tästä ojentaa käsivarsia suoraksi niin, että hartiat ei kuitenkaan mene korviin, vaan ne pysyy alhaalla. Selässä ei saa tuntua kipua eikä semmoista painetta, joten ota semmoinen asento, missä sulla on hyvä olla. Mutta jos tämäkin asento tuntuu helpolta, niin sitten voit kävellä vielä lähemmäs näitä käsiä ja kokeilla, että olisiko siellä sopiva avaus. Suosittelen tätä matalinta. Laske hartiat pois korvista. Käännä vielä päätä vähän yläviistoon. Rentouta rintakehä ja anna paino laskeutua kyynärvarsille. Ja aloitetaan tässä taas tulihengitys, eli pumppaavat hengitykset sieltä vatsasta. Huomio siellä otsalla, silmien huomio. Ja jos piti kertailla tulihengitystä, niin kielen voi työntää ulos ja matkia lähettävää koiraa. Ja sitten kun saa kiinni siitä rytmistä niin, ja tuntee vatsa-alueella ne lihakset, niin sulje vaan suu ja jatka nenän kautta. Anna rintalihasten rentoutua. Ja työnnä ikään kuin kyynärvarsia poispäin alustasta kuitenkin niin, että hartiat ei nouse korviin. Hyvä, ja hengitä syvään sisään. Pysy siellä ylhäällä ja supista juurilukkoon, eli taas sieltä kehon alaosista. Pidetään huomio kulmien välissä. Ja ulos hengityksellä rentouta, lähde laskeen keho alustaan, tuo toinen poski sinne alustaan ja lepää hetken aikaa. Hengitys saa rentoutua ja koko niskahartiaseutu rentoutuu. Kasvot rentoutuu. Hyvä, ja hengitä sitten syvään sisään. Ja ulos. Seuraavalla sisäänhengityksellä käsien avulla ja selkälihasten ja vatsalihasten avulla kohoa sieltä istumaan. Tullaan takaisin ristiistuntaan ja avataan hartioita. Tuo kädet polvien päälle ja sisäänhengityksellä kohota hartiat korviin, uloshengityksellä tiputa alas. Sisäänhengityksellä ylös, uloshengityksellä alas. Tuo leukaa aavistuksen verran kohti rintakehää, niin niska pääsee rentoutumaan.
Vielä muutama toisto. Hyvä, ja tuo hartiat ylös korviin, purista sinne. Pidätä sisään hengitystä. Ja ulos hengityksellä rentouta alas, pyöräytä pari kertaa taakse ja alas. Jatketaan saman tien pään pyöräytyksellä, lähde laskien päätä kohti rintakehää. Sitten sieltä sisähengityksellä ylös, ulos hengityksellä alas. Kasvot saa rentoutua, leuka rentoutuu, ja jos on paljon jännittyneisyyttä niska-hartiaseudulla, niin sit ihan pieni, kevyt liike. Kielen kärki saa olla siellä kitala etuosassa, etuhampaiden takana. Kevyesti painaa sinne. Sitten kun pää tulee seuraavan kerran alas, niin vaiha vielä suunta. Kun tuot kielen kärjen sinne kitalan etuosaan, niin kieli rentoutuu paljon paremmin koko suuhun ja hengittäminen helpottuu nenän kautta. Edelleen sisähengitys kohottaa päähän ylös, uloshengitys laskee alas. Seuraavan kerran kun pää tulee alas, niin anna liikkeen pysähtyä sinne. Sisähengityksellä kohota ylös. Rentouta. Ja huomaa vaan hengitys tässä hetkessä ja läsnäolo omassa kehossa. Voit tuntea semmoisen rauhan ja selkeyden omassa olemuksessa. Hyvä. Hengitä ulos ja sisään. Ja vielä ulos. Tullaan viimeiseen vaiheeseen tätä harjoitusta ja istutaan kantapäitten päällä. Tyynyllä voit auttaa tukemaan tämä asenne, jos on hankala, eli tuonne nilkkojen alle tai kantapäitten ja pakaroiden väliin voi laittaa tyyny. Ja tehdään viimeisenä harjoituksena Satkriya-harjoitus. Tämä on voimakas harjoitus, mutta lyhyt. Ja tässä saattaa tulla, varsinkin kun ensimmäisiä kertoja tekee, niin semmoinen halu lopettaa kesken kaiken se harjoitus. Mutta suosittelen jatkamaan, koska se tuon lyhyen ajan jälkeen niin muuttuu se tuntemus ja se keho lähtee puhistumaan ja energiaa vapautuu ja virtaa ja kaikki alkaa toimia vähän paremmin. Se ensireaktio saattaa olla semmoinen, että haluaa lopettaa siinä epämiellyttävässä vaiheessa, mutta se menee tosi nopeasti ohi. Joten tee parhaas ja koita jaksaa mennä siitä yli. Mutta tietenkin jos tuntuu, että tarvii levätä, niin lepää ihmeessä. Naisilla laitetaan kädet venuslukkoon niin, että vasen peukalo tulee ensimmäisenä päälle ja sitä myöten sormet ristiin. Jos satut olemaan mies, niin oikea peukalo ja ensin ja sitä myöten sormet ristiin. Jätetään etusormet pystyyn ja tuon kädet tänne lähelle korvia. Painon kantapäillä ja me lähdetään lausumaan tässä mantraa Sat Nam, eli totuuden identiteetti. Ja me lausutaan sitä niin, että vatsa, erityisesti tuolta kevyesti alavatsa, vetäytyy sisään, kun lausutaan Sat. Ja kun lausutaan Nam, niin vatsa saa ihan täysin rentoutua. Sat Nam, Sat Nam. Ota hyvä asento, paino siellä istuiluilla ja kädet lähellä korvia. Tuo vielä selkä sinne
ihan kehon alaosien kannateltavaksi, eli paino laskeutuu istuiluille, niska ojentuu, niskalukko tulee aktiiviseksi. Sitten sulje vielä silmät, käännä huomio kulmien väliin. Hengitä ulos. Sisään ja aloita. Sat, nam, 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 sat, nam. Hyvä, hengitä ulos. Sitten syvään sisään. Pidä ilma keuhkoissa, supista juurilukko, purista koko selkärankaa, pidä huomio päälailla, eli käännä silmien huomioon tuonne päälain korkeimpaan kohtaan. Ja purista energiaa ikään kuin selkärangan alimmista osista sinne päälaille saakka, purista ihan käsiäkin. Sitten hengitä vielä ulos, rentouta kaikki, mutta pidä kädet ylhäällä, keuhkot ihan tyhjäksi. Sitten supista taas juurilukko. Kohota pallea ylöspäin tuon niskalukko ja käännä vielä silmien huomioon sinne päälaille. Hyvä, ja rauhallisesti rentouta kaikki, hengitä sisään. Ja ulos hengityksellä laske kädet sivukautta alas. Tuo kädet polvien päälle. Hetken aikaa hengittele ihan rauhassa. Pidä huomio kulmien välissä. Hengitä sitten syvään sisään. Ja ulos. Käy siitä selin makuulla loppurentoutukseen. Taas jos sulla on vettä lähellä, niin juo vähän vettä ennen
loppurentoutusta. Myöskin jos sulla on jotain lämmintä päälle pantavaa, niin sitten ota siitä kun viltti päälle ja lähde sitten laskeutumaan selin makuulle. Tuo jalat lantion leveydellä. Kädet siihen vartalon vierelle, kämmenet kohti kattoa. Hellitä vaan irti kaikesta. Anna energian lähteä virtaan ja kiertään siellä, missä sen kuuluukin lähteä energisoimaan kehoa ja virkistään kehoa. Ja samalla kun energia virtaa kaikkialle, niin keho pääsee kunnolla päästää irti jännityksistä. Keho rentoutuu. Hengitys rentoutuu. Mieli rentoutuu. Tunne vielä tässä, kuinka jokainen sisäänhengitys tuo uutta elämäenergiaa, pranaa kehoon. Vaivattomasti hengitys on ihan vapaa ja rento. Pystyt ihan täysin vastaanottamaan sen kaiken elämäenergian. Jokainen uloshengitys taas sit vapauttaa kaikkea sellaista, mitä ei enää siellä kehossa tarvi. Myös henkisellä tasolla kaikki vanha saa lähteä vapautumaan pois kehosta. Vanhat tunteet ja ajatukset ja menneet kokemukset. Mieli pääsee rentoutumaan yhä syvemmin. Tunne hetkeksi vielä jalat. Anna niitä rentoutua. Sitten tunne lantio ja anna lantio rentoutua. Alaselkä ja pakarat rentoutuu. Selkä rentoutuu hartioihin saakka. Vatsan seutu rentoutuu. Pallea rentoutuu ja koko rintakehän alue rentoutuu. Käsivarret rentoutuu olkavarsista sormenpäihin saakka. Kaulan ja niska-alueen lihakset rentoutuu. Koko pää rentoutuu ja kaulan pohjan lihakset rentoutuu. Kasvot rentoutuu. Erityisesti otsa ja ohimot. Leuka rentoutuu. Koko pääalue rentoutuu. Nämä hengityksen lähtee vielä entisestään syventyy ja rentoutuu luonnollisesti.
Niin, että se virtaa ihan omassa rytmissään. Salli vaan sille se rentoutuminen. Sen myötä tunne koko keho kokonaisena. Ja tunne lämpö ja rauha koko omassa olemuksessa. Sen myötä lähde laskeutuu yhä syvemmin rentoutumisen tilaan. Anna sitten huomion palata omaan hengitykseen. Ja anna hengityksen lähteä syventymään. Samalla lähde pikkuhiljaa heräilemään sen hengityksen myötä. Liikutella sormia ja varpaita. Pyörittele ranteita ja nilkkoja. Sopivalla sisäänhengityksellä venytä käsiä pää yläpuolelle. Palota venytys keskelle. Nosta oikea polvi vastan päälle ja kierrä vartalo yli vastakkaiselle puolelle. Hartia jää alustaan, pää jää katsomaan sitä lattialla olevaa kättä. Palauta keskelle ja sitten toistetaan toiselle puolelle vasen polvi lähellä kehoa ja kierretään oikea jala yli, vastakkainen hartia ja alustaa, pää kääntyy lattialla olevaa kättä kohti. Muutama hengitys siinä ja palauta keskelle. Nosta jalkapohjat yhteen hiervasten toisia ja kämmeniä myös. Sitten voit tulla oikean kyljen kautta istumaan tai halaa polvia lähelle kehoa. Tai ota polvitaipeista kiinni. Tuo leukaa kohti rintarankaa ja lähde keinottelemaan selkärankaa. 3-4 rullauksella tuu istumaan. Ja lähdetään vielä tekemään hengitysharjoitusten tunnin päätteeksi. Ja tehdään semmoinen stressiä poistava hengitysharjoitus. Ja ota ensin hyvä istuma-asento. Taas voit tyynyillä tukea selän semmoiseen hyvään suoraan asentoon, niin että saat rentoutettua jalat. Ja me tuon kämmenet yhteen niin, että nämä ensimmäiset osat sormista
koskettaa toisiaan aina vastakkaisella puolella. Eli tämä ensimmäinen osa ainoastaan kaikissa sormissa. Ja sitten käännetään vielä peukalot niin, että peukalot osoittaa tuonne keskelle rintakehää. Hartiat voit pyörättää alas ja taakse ja tunne, kuinka rintakehäkin koko seläalue on alavartalon kannateltavana. Niska ojentuu ja rentoutuu. Ja meillä on tällä kertaa katseen kohdistus nenän päässä. Eli voit käyttää siinä vielä ensin sormea ja kääntää katsetta siihen, jos et ole ennen testannut. Ja sinne me tuodaan huomio koko tämän harjoituksen ajan. Palauttele aina vaan uudelleen, jos tuntuu, että se huomio sieltä karkaa. Me hengitetään pitkään syvään sisään nenän kautta ja sitten hengitetään 8 osassa ulos suun kautta niin, että huulet on puristettu yhteen. Niin, että vatsa aina jokaisella uloshengityksellä pumppaa sen uloshengityksen ulos, eli jokainen kerta. 8 osassa ulos. 1 osassa nenän kautta sisään ja 8 osassa suun kautta ulos, niin että huulet on puristettu yhteen. Ota vielä se sormien asento ja tuo vielä kaikki sormet oikein erilleen toisesta, peukalot kohti rintakehää. Sulje silmät ja tänne ihan vähän raolle ja tuo huomio sinne nenän päähän. Ja sitten lähde vaan hengittämään nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. 8 osassa niitä vatsa pumppaa ulos. Ja saman tien vaan uusi hengitys sisään ja jatka vaan. Vielä pieni hetki. Hyvä, hengitä sitten vielä nenän kautta syvään sisään. Ja pidätä. Pysy ihan liikkumattomana ja kevyesti supista juurilukko. Hengitä ulos.
Ja sitten hengitä sisään. Ja ravistele käsiä. Ja hengitä ulos ja ravistele vielä vähän. Ja laske kädet alas. Hengitä vielä syvään sisään. Ja ulos. Sulje silmätkin hetkeksi vielä ja taas hetki aikaa tarkkaile muutoksia kehossa ja mielessä ja siinä sisäisessä olotilassa. Minkä nämä harjoitukset luo. Hengitä ulos. Sisään. Ja ulos. Tuodaan kädet yhteen ja otetaan vasten toisia ja tuo kädet keskellä rintakehää. Päätetään tämä harjoitus 3 pitkään satnaa-mantraan, totuuden identiteettiin ja niiden myötä kiitetään itseämme jälleen näistä harjoituksista, kiitetään toisiamme, kiitetään näitä harjoituksia ja lähetetään vielä rakkautta ja myötätuntoa kaikkialle maailmaan. Hengitä ulos, sisään ja aloitetaan. Satnam. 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 Hengitä vielä sisään. Pidä ilma keuhkoissa, paina käsiä yhteen. Hengitä ulos. Tuo kädet vielä otsalle ja kiitä. Tuo kädet vielä omalle sydämelle ja kiitä. Ja tuo vielä kädet ja otsa alustaa ja kiitä vielä omaa sisäistä viisautta ja opettajaasi. Ja tuu sitten vielä ylös. Satnam, kiitos paljon.